Hyvää iltaa! Tilasto-olympialaisten kansallinen finaali on kuumimmillaan. Tänään vertaamme Z- ja X-sukupolvien eroja digitaalisuuden omaksumisessa. Onko modernin ajan ketteryys yksilösuoritus vai joukkuepeli? Ja nyt siirrymme Kalasatamaan. Hei, olen sukupolvi X:ää edustava Sari Johansson ja mukana studiossa kanssani Nova Hildeen. Tervetuloa! Kiitos! Olen Nova, 17-vuotias Z-sukupolvesta. Käytän somea paljon, mutta silti alle ikäryhmäni keskimääräisen 6 tunnin ruutuajan. X-sukupolvella se on vain 4 tuntia. Some syntyi 2000-luvun alussa, mutta me X-sukupolven edustajat olemme sopeutuneet. Toisaalta some on vaikuttanut keskittymiskykyyn, joillakin se yltää kultakalan tasolle. Nettipuhelut ovat kasvaneet räjähdysmäisesti. Vuonna 2020 Z-sukupolvesta 68% käytti niitä, kun vuonna 2015 osuus oli vain 25%. X-sukupolvi on omaksunut ne hitaammin, mutta käyttö on silti kolminkertaistunut 10 vuodessa, olemme nähneet enemmän vaivaa. Työnhaku on täysin digitalisoitunut Z-sukupolvella. Yli 80% hakee töitä netissä. Meillä X:llä on pidempi työnhakutoria ja sopeutuminen alkaa olla haastavampaa. Some inspiroi myös liikkumaan. Lähes puolet Z-sukupolvesta harjoittaa terveystavoitteista liikuntaa. Au! Move-mittausten mukaan kehitystä tarvitaan edelleen. Toisaalta me Z-sukupolvi liikutaan Suomessa jo enemmän kuin Euroopan keskiarvo. Koronapandemia kiihdytti modernien teknologioiden käyttöönottoa, kun monet joutuivat siirtymään etätöihin ja opetukseen. Sukupolvien väliset erot ovat siitä huolimatta edelleen silmiinpistäviä Z:n eduksi. Sukupolveni muokkaa ja on muokannut maailmaa käytöksellään, vaikuttaen ympäristöön, teknologiaan ja sosiaalisiin normeihin. Toivottavasti suuntaamme vahvasti vastuulliseen tulevaisuuden rakentamiseen kaikkien sukupolvien voimin.